ensimmäinen päiväni kirjailijana. Mä oon tehnyt apurahahakemuksen ja se on nyt mun serkulla tarkastettavana, että onko se ihan jees. Ja sitten mä laitoin, tässä tulee nyt paljastus, laitoin erääseen lankafirmaan viestiä, että olisiko heillä halukkuutta lähteä sponsoroimaan lankoja tähän kirjaan. Ja kyseessä on siis neulekirja. Tämä ei välttämättä tullut kellekään yllätyksenä, koska olen puhunut aiheesta aikaisemminkin, mutta aihe itsessään, jota mä en paljasta, se paljastuu vasta syyskuussa, niin kun etukansi julkaistaan, niin aihe tulee olemaan yllätys. Jätetään se siihen. Mutta ensimmäinen päiväni kirjailijana on nyt sitten edennyt sillä tavalla, että olen lähetellyt sähköpostia. Ja mulla on nyt semmonen tilanne. Mä ihan laitan teidät istumaan tänne. Mulla on nyt siis semmonen tilanne. Nyt eletään kohta helmikuun puolta väliä. Ja Pikku-Pietarin torikuja aukeaa 24.5. Ja mulla on noidanpuoti siellä tänäkin kesänä. Mulla on tässä kevät aivan tyhjää aikaa, joka ei ole enää tyhjää aikaa. Käytännössä mun pitää tehdä itselleni aikataulu ja se hirvittää minua valtavasti, koska mä oon yrittänyt vältellä kaikkia mahdollisia aikatauluja monta vuotta ja nyt mun pitää tehdä se, jotta mulla on tarkoituksena saada suunniteltua kaikki neuleohjeet tämän kevään aikana, jotta testineulojat pääsis hommiin tässä jo keväällä, kesällä. Ja kesän aikana mulla on tarkoitus neuloa mallineuleet siihen kirjaan, mitkä sitten kuvataan syksyllä. Ja samalla kirjoittaa kesällä sen kirjan tekstejä. Samalla kun pidän Pikku-Pietarin torikujan noidanpuotia. Tästä tulee ihan hullu kevät ja kesä. Syksyllä sitten vähän helpottaa, Pikku-Pietarin torikuja päättyy elokuun loppuun. Elo-syyskuussa on meillä tarkoitus pitää kuvaukset tähän kirjaan. Ja silloin kerkeen vielä kirjoittaa tekstejä. Ja sitten lokakuussa pitää olla aineistot kasassa ja kustantajalla kaikki. Joten se on aikataulu. Se on ihan hullu aikataulu. Niin kuin tehdä kirja. Mutta onneksi yleensä toimin hyvin paineen alla. Mutta ihan ensimmäiseksi mun pitää siis lähteä päättämään. Mulla on suurin piirtein semmoinen ajatuslista päässä, että minkä näköisiä neuleita tänne tulee. Ja nyt niihin pitäisi ruveta päättämään sitten langat. Ja sen takia kyselen lankasponsoreita, että haluaako joku lähteä sponssaamaan ne. Koska yksi kirjallinen neuleita, niin siihen saa uppoamaan aika monta 100 euroa lankoihin. Niin toivon, että tämä firma, mistä mä kysyin, että he tykkäisi ideasta. Joo, semmoista vitsi. Tää on hankalaa, kun mä yritän olla paljastamatta liikaa, mutta silti kuitenkin niin kuin silleen, että vähän sieltä. Mutta seuraavaksi nyt mä oon lähettänyt sähköposteja ja tehnyt apurahahakemusta, niin seuraavaksi mä rupean tekemään semmoista aikataulua itselleni, summittaista aikataulua siihen, että tää niinku homma toimisi. Ja mä kerkeisin tehdä kaiken, mitä pitää kerätä tehdä, koska kesä tulee olemaan ihan hullukiireinen, niin suurimman osan työmaasta pitää tapahtua nyt kevään aikana. Apurahan lähettäminen on nyt kyseessä. Sen jälkeen on sitten... Ei kun keskustellaan seitä. Keskustellaan mepäläs. Tulet sä keskustelemaan?
No, ei saa kiinnosta. Entäs Saaka? Apurahan lähettäminen on tässä nyt kyseessä ensin. Katsotaan, että saapiko äiti nyt kirjailija-apurahaa. Sillä ei kyllä ostella koirille luita. Ai, no okei. Okei. Ymmärrän. Ei kiinnosta. Joo. Niin sen jälkeen sitten. Joo. Tärkeät hommat on ensin tässä. Kyllä. Olisiko puhella? No. Oi, ihania juttuja vuohelle. Onpa. No on sullekin, on. Oota. Hirveästi on hevosia tässä nyt. Oota Ville. Pikkusen on hankala kuvata teitä. Ville. No, voit tulla pyrkimään. Sulle kanssa. Siinä. Olen alkanut ymmärtää tälleen vanhemmiten sen, että minkä takia jo jonkin aikaa edesmennyt naapurimme lapsuuden kodissani. Meillä on siis siellä minun lapsuuden kodissani pihalla on valtavia mäntyjä, vanhoja mäntyjä. Niin, et minkä takia hän aina aamulenkillään, tai milloin hän nyt lenkkeili sitten, niin hän tuli aina sinne pihaan ja hän meni halaamaan jotakin puuta. Ja sitten hän jatkoi lenkkiä tai lähti kotiinsa. Ja sitä hän teki vuosia. Ja kokeile tehdä sitä talvella, miltä se tuntuu. Ja kokeile tehdä sitä kesällä, miltä se tuntuu. Siinä on aika iso ero. Ja muutenkin, siis metsässä olohan ihan tieteellisesti myös tutkitusti edistää sinun mielenterveyttä, rauhoittaa sinun hermostoa, laskee sinun stressitasoja. Niin ei puiden halailu, siis sehän on parasta ikinä. Et kun meet metsään tai meet puitten ohi, niin käypä 5 minuuttia halaamassa puuta, niin mä voin sanoa, että sinusta tuntuu paljon paremmalle sen jälkeen. Siinä äänessä alkaa olla jo kevättä. Siitä voi myös nautiskella elämästä. Ihan silleen. Minkähän päällä, varmaan jonkun paskan päällä pyörii. Sekin voi olla elämästä ja hetkestä nauttimista. Oh my god. Saaka, pitääkö sinut käyttää suihkussa tämän jälkeen? Pitääkö? Tse. Minä sain juuri viestin eräältä lankasponsorilta, joka haluaisi lähteä sponsoroimaan suurinta osaa minun kirjaan tulevista langoista. Ihanaa. Voi vitsi. Mahtavaa. Mä oon rupeamassa tekemään tulkintaa ja kahtokas kuka sieltä tuli. Oho. Älä mene sinne alle, kun jäät kuule alle. Apua, nyt mä en voi laskea tätä. Hän on tuolla. Mennään noin päin. Pieni hämähäkki.
tuli kirjepapereille, johon aion kirjoittaa tämän tulevan tulkinnan. Pidän tätä erinomaisena enteenä. Hämähäkit on yksi väärin ymmärretyimpiä olentoja. Niitä pelätään paljon, vaikka hämähäkit on erittäin hyödyllisiä meille täällä kodeissa. Hämähäkit syö ihan valtavan määrän tuhohyönteisiä. Ja kuten tuolla luonnossakin, niin ne käyttää ravinnokseen ihan älyttömästi semmoisia, jotka olisivat ihmisillekin esimerkiksi haitallisia. Joten ne pitää meidän kodeistakin huolta. Ja hämähäkin tämmöinen symboliikka taas. No joo, luovuutta, semmoista sinnikkyyttä, koska hämähäkki myös selviytyy. Se on niin kuin selviytymisen mestari. Hän meni tuonne alle. Hän lähti kipittämään. Se on kuule vähän liukassa, et pääse sinne päälle. Pääsenpäs. No en pääse, hitsiläinen. Se on oikeasti tosi liukas se pinta siinä. Niin hän selvästi nyt pitää tästä pakasta. Minä luulen korttien pohjalta ja hämähäkin pohjalta, että hämähäkki tuli kertomaan, että on aika siirtyä uudelle aikakaudelle. Mutta se, että tulee väärin ymmärretyksi, saattaa pelottaa. Näihin kryptisiin sanoihin tämä tulkinta. Yksi asia, mikä mulle tekee aina noitamaisen olotilan, on kaikkien do-it-yourself-asioiden tekeminen. Ja mulla ei oo vartalovoita enää. Ja mä ajattelen, että koska mulla on aineksia tehdä sellaista itse, niin mä aion kokeilla tehdä sellaisen itse. Ja mulla on siis seavoita, manteliöljyä, sitten mulla on kaakaovoita. Ja mulla ei ole tietenkään tähän mitään eksaktia ohjetta, joten ajattelin vähän soveltaa. Ja mä ajattelin kokeilla semmoista, että mä laitan 50 grammaa seavoita, 50 grammaa kaakaovoita. No ja ehkä sen 50 grammaa sitten manteliöljyä. Koska sitten mulla on 100 grammaa kiinteitä ja 50 grammaa, että niinku puolet. Vähän niinku siitä. Let's try. Tärkeintä on se, että astiat on puhtaat, kädet on puhtaat, että sinne ei pääse mitään pöpöjä. Tähän ei ole niin herkästi pilaantuva asia, koska tähän ei tule vettä. Niin tää on pelkkiä öljyjä. Tää ei mene niin herkästi pilalle. Tää pitäisi tehdä vesihauteessa. Mutta koska olen hirvittävän laiska siinä. Ja koska teen esimerkiksi mun kynttilät leivinuunissa, vaikka nekin pitäisi tehdä vesihauteessa. Oho. Too much is too much. No. Niin. Kaakaovoi. Niin mä kokeilen tehdä tämänkin tuolla leivinuunissa. Close enough. Seavoi.
manteliöljy. Kato nyt miten nättiä siitä tuli. Nyt mä lisään tänne pari tippaa laventeliöljyä. Tätä taisi olla niin kuin aika lailla sopiva määrä, pikkusen liikaa tähän purkkiin nähden. Tähän olisi voinut lisätä E-vitamiinia säilyvyyden parantamiseksi, mutta minulla ei ole sitä. Tämä tuottaa minulle niin paljon iloa. Koko purkillinen. Ihanaa. Nyt. Joo. Nyt se on ruvennut tulemaan se laventeli esille. Eli kannattaa todellakin odottaa jonkun aikaa. Se tulee selkeästi esille nyt. Äsken sinne tuoksui vaan kaakaa. 2 tippaa tämmöiseen määrään oli todellakin riittävä. Helppo tehdä. Todella helppo tehdä itse asiassa. Ihana. Ja siis jaloissa tuntuu tosi hyvälle. Tämä käsille ehkä vähän turhan liian öljyinen mulle. Mutta jalkoihin se niinku imeytyi paljon paremmin, nopeammin. Tästä tulee myös melko noitamainen olotila. Kun laitat pikkusiemenen tuonne multaan ja sitten se lähtee kasvamaan. Tähän on tulossa keijunmekkoja. Ja tuolla pilkistää ihan muutamasta kohdasta chilejä. Kiitos kun olit täällä mun seurana tämän videon ajan. Mulla on tulossa pikkusen uudenlaisia suunnitelmia tuleviin videoihin. En tiedä miten nopeasti se tapahtuu se suunnitelma, mutta kuitenkin. Niin kannattaa laittaa kanavatilaukseen, jotta sitten näet ne uudet suunnitelmat, kun ne tapahtuvat. Mutta ihanaa tätä päivää ja ei kun hei!